yksi kappale autoja ja se hyppää tuosta taistelusta kolmospisteelle mentäessä ja näin päräyttää sinne kyljelleen. Rööman taistelee jo kakkospaikasta, tulee keventävälle kolmospaikan aivan Santahuhtaan kanssa, käy kovaa vääntä. Nyt lähtee Oskari hakemaan tuolta ulkokautta ohituspaikkaa, leikkaa sitten sisäpintaan, tulee Santahuhtaan rinnalle ja menee kakkospaikalle. Näin menee kakkospaikalle, siellä 28 neljäntenä, sitten viidentänä menee 2-2 Tappu ja näin tuo neljän kärki on pikkusen irti, eli siinä on 2 A-finaalikuljettajaa ja 2 sijoituserää lähdön